Minä uskon, että Turku on hyvä paikka elää. Kasvaa, opiskella, tehdä töitä ja vanheta. Tämän lisäksi Turusta on tehtävä myös hyvä paikka yrittää ja menestyä. Tulevaisuuden Turussa on oltava lupa onnistua. Kupittaasta on tehtävä Suomen oma kasvun kiihdyttämä. Kauppakorkeakoulun nuoresta hulluudesta ja Boost Turusta alkanut loistava hyvä pöhinä on saatava jatkumaan ja kantamaan sitä hedelmää, onnistumisia. Turusta puuttuu oma teknillinen yliopisto, mutta ammattikorkeakoulun insinöörilinjat tarjoavat omalta osaltaan loistavat lähtökohdat kasvuyrittäjyyteen. Ammattikorkean kampushanke Kupittaalla keskittää yliopiston ja ammattikorkeakoulun yhdeksi osaamiskokonaisuudeksi, hienoksi sellaiseksi. Pelkät korkeakoulujen tilaratkaisut eivät luo uutta Piilaaksoa, mutta auttavat rakentamaan edellytyksiä osaajien kohtaamiseen ja tätä kautta ideoiden valtavaa ryöppyä. Tuomalla kaikki Turun korkeakoulut samalle yhdelle alueelle sekä kiinnittämällä huomiota yritysten tarpeisiin luodaan osaamiskeskittymä, jossa voi aidosti syntyä sitä kaivattua yrittäjähenkeä ja startup-pöhinää. Osaamiskeskittymän motoksi voitaisiin ottaa se, että Turussa ei valmistumisen jälkeen haeta töitä, vaan keksitään niitä. Perinteisessä elinkeinopolitiikassa kasvun on katsottu nojaavan suuriin yrityksiin ja julkisen vallan tukeen. Näin ei enää ole. Kasvu syntyy nykyisin pienistä ja keskisuurista yrityksistä, startupeista ja parin hengen nyrkkipajoista. Siksi menestyvälle Turulle ei riitä, että huomioon otetaan yksi patruuna, yksi pörssiyhtiö tai se telakka. Turkuun on luotava yleisesti yritysmyönteisempi ilmapiiri. Turulla, itse kaupungilla, on rajallinen keinovalikoima luoda yrittäjyyttä ja uusia yrityksiä. Kaupungin omalla toiminnalla pystytään kuitenkin luomaan puitteita. Palvelumarkkinoita voidaan laajentaa, julkisia hankintoja ja hankintaosaamista kehittää. Kunnat, Turku yksi muiden joukossa, on hankinnoillaan merkittävä asiakas lukuisille yrityksille. Parantamalla hankintaosaamista sekä tekemällä hankinnoista sellaisia kokonaisuuksia, että pienetkin yritykset pystyvät osallistumaan kilpailutuksiin, luodaan kuntaan toimivat palvelumarkkinat sekä yrityksille paremmat toimintamahdollisuudet. Tätä kautta syntyy jälleen lisää kasvua ja hyvinvointia. Sitähän se kasvu luo. Palvelumarkkinoiden avaaminen on yksi keskeinen keino yrittäjyyden edistämisessä. Yksi keino avata markkinoita on palvelusetelin käytön lisääminen. Palvelusetelin käytöllä irtaudutaan sitä vanhahtavasta ajatuksesta, että kunnalla, Turulla tässä tapauksessa, on suuri viisaus palveluiden tuottamisessa. Seteleitä käyttäen valinta jää kuntalaiselle, joka palvelua hankkiessaan tekee hankinnan sieltä, missä toteaa palvelun olevan parasta. Seuraava askel tulisikin olla palvelusetelin käyttö terveyspalveluissa. Etenkin perusterveydenhoito sopii luonteeltaan palvelusetelin käyttöalaan. Nyt täytyykin siirtää katse rohkeasti tulevaisuuteen ja luoda Turulle ja Turun seudulle toimivat palvelumarkkinat. Toinen tapa saada hyödynnettyä näitä palveluita tuottavia yrityksiä hyvinvointipalveluiden tehostamisessa on palvelualoite. Idea on kerrassaan erokas. Palveluita tuottava yritys, yhdistys, säätiö tai loistavan idean saava kaupunkilainen voi ehdottaa kaupungille uutta tapaa tuottaa olemassa oleva palvelu. Joko edullisemmin tai niillä nykyisillä kustannuksilla tehokkaammin ja laadukkaammin. Kaupunki selvittää aloitteen toteuttamiskelpoisuuden ja tekee päätöksen tämän jälkeen. Aloite joko toimeenpannaan tai sitten ei. Parhaimmillaan tällainen uusi aloitekanava aikaansaa tehokkaampaa palveluntuotantoa, jolla tuotetaan entistä laadukkaampia palveluita. Mahdollisesti keksitään jopa uusia tapoja säästää yhteisiä varoja. Pahimmillaankin aloitekanava tuo kaupungille tietoa sen oman palveluntuotannon erinomaisuudesta, tuotantokustannuksista ja laadusta. Hyvä asia sekin. Kaikkiaan palvelualoite on loistava työkalu perata kaupungin palveluntuotannon heikkouksia, lisätä avoimuutta sekä ihmisten ja yritysten vaikutusmahdollisuuksia päätöksenteossa sekä uusien palveluinnovaatioiden kautta säästää sitä riihikuivaa rahaa. Minä tiedän, että Turussa on pieni, mutta äänekäs ei-porukka. Porukka,
jonka ratkaisu jokaiseen vastaan tulevaan kysymykseen on jyrkkä ei. Vielä narisevalla besserwisser äänellä. Vastaus näille ei-ihmisille on kyllä. Kyllä kehitykselle. Kyllä paremmalle Turulle. Vaikuttamisessa en pidä valittamisesta, vaan uskon kehittämiseen. Uskon siihen, että uusien ideoiden mahdollistaminen, eteenpäin meneminen ja kehityksen salliminen ovat niitä keinoja, joilla Turusta tehdään entistäkin parempi kaupunki. Uskon, että Turusta voidaan tehdä vetovoimaisempi, elinvoimaisempi ja toimeliaampi. Turulla on kaikki avaimet menestykseen. Meillä on meri, meillä on korkeakoulut, meillä on vanhoja perheyrityksiä, joilla on pääomia. Meillä on uusia startuppeja, joista kasvavat tulevat menestystarinat. Meillä on Robin, meillä on palloseura. Turulla on monella saraa merkittävä historia. Uskon siihen, että Turulla on vieläkin merkittävämpi tulevaisuus. Tulevaisuuden Turusta tulevat Suomen mestarit, maailmanmestarit, maailmaa valloittavat ohjelmistot, häikäisevän kauniit missit, maailman paras ympäristöteknologia ja ne elintärkeät henkeä pelastavat lääkkeet. Tulevaisuuden Turussa Logomasta on kasvanut Suomen tärkein luovan talouden keskus. Kupittaan seutu on korkeakoulujen niin vertaansa vailla oleva kasvun kiihdyttämö, että pilvenpiirtäjät ovat ainut varteenotettava vaihtoehto uusien yritysten tilantarpeiden täyttäjiksi. Tulevaisuuden Turku ei pelkää, vaan se on rohkea. Suurin syy uudistusten hitaudelle on pelko, uskalluksen puute päätöksenteossa. Tehdäänkö uudistava hanke vai ei? Valitettavasti, liian usein, liian monelle, vastaus on pelokas ei. Ei! Turussa vastaus on kyllä. Kyllä täällä uskalletaan, kyllä täällä tehdään.